Otahan rento asento ja nauti kanssamme aidosta Ranskasta. Tervetuloa Karavan reissulle mukaan. Tässä Karavan Summer Road Trip-jaksossa ollaan vielä himpun verran Ranskan puolella. Nyt kun ollaan ihan pelipaikoilla, niin tänään ei ajetakaan kuin vain 35 kilsaa. Kohteena meillä on Plinswiller ja siellä France Passion tila. Nyt saavutaan perille ja tätä France Passionin tilaa pitää yllä Marie Claude Brits. Hän tarjoaa 5 huoneen majoitusta kauniissa vuonna 1881 rakennetussa talossa keskellä viinitarhan sydäntä. Tarjolla on myös runsas aamiainen ja ennen kaikkea meitä kiinnostava Karavan paikka, jonne voi tulla isommallakin autolla. Kantavuus parkkialueella on ainakin riittävä, kun ei saatu keppejä tämän syvemmälle hakattua. Suoraan tuonne. Plinswillerin kylässä sijaitsee Pyhän Erasmuksen kappeli, joka oli keskiajalla tunnettu erikoisesta syystä. Paikalliset ja pyhinvaeltajat matkustivat sinne rukoilemaan helpotusta vatsakipuihin ja ähkyyn. Meidän ei nyt tarvinnut mennä tänne kappeliin, vaan sään ollessa aurinkoinen ja lämmin lähdettiin kiertelemään lähiseutujen kyliä. Tämä on parasta, kun on sähköpyörät alla, joilla pääsee kauemmaskin ilman hikeä ja ylämäkien tuomaa uupumusta. Tämä Antlau on paikka, jonne paetaan Alsacen pahimpia ruuhkia. Täällä saat pitää nämä upeat näkymät, värikkäät ristikkorakennuskujat ja kukkameret lähes kokonaan itselläsi. Kylän halki virtaava vuoristojoki tuo mukanaan raikkaan tuulahduksen. Ja parasta kaikessa on, kun voit unohtaa liikenteen melun, sillä täällä taustamusiikkina soi solisevan virran lisäksi kylän oma pieni piilotettu vesiputous.
ollaan tämmöisellä Franz Passion tilalla tässä Alsasen laaksossa ja ihan kiva paikka. Tässä meillä on pieni velvollisuus eessä, että joudutaan tuonne tämän viinitilan maistiaisiin menemään. Ihan korvauksena siitä, että saadaan tässä olla parkissa. Toki voisi pieni taka-ajatus olla viiniviljelijällä, että niin me joudutaan joku pullo ottaa niin heidän viinejä sitten ihan kohteliaisuutena, mutta niin lähdetään katsoa mille sillä näyttää. Tuleeko ostettua jotain. Anytime, any place, you stand beside me and wait. I sing hallelujah. I bring my burden again to my Father and my friend. I sing hallelujah. This was the deposit, and this is also one. You stand beside Yeah. me and wait. This is light some of mine, very cheap, but not one, half one. Bring my burden again to my Father So and it's my when friend. it's I sing hallelujah. Riesling is the king from the wine vendors. Blinswiller on loistava, hieman rauhallisempi ja piilotettu helmi Alsasen vilkkaampien kylien joukossa. Jos kaipaat aitoa Ranskaa ja tilaa hengittää, ota tämä suunnaksi. Kohti lomaa käännymme taas, aurinko paistaa. Ei murehita töitä, tämä kärry on kotina. Nyt on selkeä tie, vapaus mennä ja olla, sen on energiaa elämän. Mutkatiet vievät seikkailuun, viivat kartan meitä johtaa ilman huolipuhetta suun. Myötätuuli on lämmin ja fiilis. Meidän uusi suunta on Raksan puolella, joten nähdään pian.